meidän Herraltamme. Meidän Pyhän Marian seurakuntamme on kaksikielinen ja tänään saimme osallistua kaksikielisen jumalanpalveluksen. Sen tähden minä haluan tervehtiä seurakuntaa täällä Pyhän Marian kirkossa myös suomeksi. Tänään saimme kuulla profeetan sanaa Jesajan kirjasta ja minä uskallan lukea sen uudestaan. Lapsi on meille syntynyt, poika on meille annettu, jonka hartioilla on herraus. Ja hänen nimensä on ihmeellinen neuvonantaja, väkevä Jumala, iankaikkinen Isä, rauhan ruhtinas. On taas alkanut joulu anno Domini 2016, Jumalan tahdosta, Jumalan armosta. Lapsi on meille syntynyt, poika on meille annettu. Kirkossa on tämä profeetan sana aina ymmärretty ennustukseksi Jeesuksen syntymästä, vaikka sen tulkittaisiin tarkoittavan kuningasta eikä pientä lasta, pientä poikaa. Se siinäkin tapauksessa julistaisi joulun sanoma kuninkaasta, joka poikasena lepää Pyhän Äidin helmassa. Hänen hartioillaan on herraus, vaikka hän onkin keskellämme ihmisen lapsena. Jumala antoi poikansa, Jeesuksen Kristuksen, pakkoa siihen ei hänellä ollut. Joulua juhliessamme, älkäämme unohtako ihmetellä Jumalan menettelyä, hänen selittämätöntä hyvyyttä. Hän antoi meille pojan Jeesus-lapsen ilmaiseksi, lahjaksi. Hän antoi hänen omasta vapaasta tahdosta. Kun Jumala antoi poikansa ihmiseksi, ihmisen omat yritykset päästä kohoamaan Jumalan yhteyteen on tuomittu epäonnistumaan. Jumalan pojan ihmiseksi tuleminen osoittaa, ettei sisimmästämme ole välitöntä tietä Jumalan yhteyteen. Syvä henkinen mietiskely, sisäisyyden korostaminen, vaipuminen jumaluuteen, mitä elämyksiä siihen sisältynekin, ei luo yhteyttä Jumalaan. Jumalan lapseuteen ei lion johda tekojen tie. Se, että ihminen suorituksiensa avulla voisi kouluttautua tai valmistautua korkeamman todellisuuteen elävän Jumalan yhteyteen. Jumala ei olisi tarvinnut lähteä poikansa ihmiseksi tähän maailmaan, jos jokin muu tie olisi johtanut saman tulokseen, siihen, että me pääsisimme Jumalan lapsiksi. Jumala antoi poikansa syntyä ihmiseksi, jotta me hänen ihmissyydessään kohtaisimme Jumalan. Jumala antoi poikansa sen tähden. Jumalan poika alensi itsensä, jotta me hänen alennuksessaan voisimme nähdä, millainen Jumala on, ja uskoisimme häneen. Se, mitä evankeliumeissa kerrotaan hänestä, on sen tähden luovuttamatonta. Jumala ei tule itse järjellä tekemillä johtopäätöksillä ihanteista ja arteista. Me saamme itse hänet Betlehemin siivistä, Getsemanin puutarhasta. Saamme itse häntä Golgatan mäeltä. Hän ei kätkeydy vaikeatajuisiin oppeihin tai joukkomenoihin. Hän on keskellämme joulun, pitkäperjantain ja pääsiäisen tapahtumissa. Niistä meidän uskomme elää. Jeesus ei tullut lähinnä näyttämään millainen Jumala on. Hän tuli sovittamaan meidät Jumalan kanssa, voittamaan synnin, kuoleman ja perkeleen. Betlehemin siiven takaa näkyy myös Golgatan risti. Kristus, Jeesus, Jumalan poika, ei ole syntiemme peite. Hän otti synnin pois. Kuten Johannes Kastaja aikoinaan sanoi, tämä on Jumalan karitsa, joka ottaa
pois maailman synnin. Hän murtaa synnin, kuoleman ja perkeleen vallan omalla syntymisellä tähän maailmaan. Iloitkaamme siis joulujuhlan. Lapsi on meille syntynyt. Poika on meille annettu, jonka hartiolla on herraus. Ja hänen nimensä on ihmeellinen neuvonantaja, väkevä Jumala, iankaikkinen Isä, rauhan ruhtinas. Onnittelen teitä kaikkia, veljet ja sisaret, tämän suuren joulujuhlan johdosta. Toivotan siunausta, Jumalan armoa ja Jumalan rauha, joka on kaiken ymmärrystä ylempiä. Jumalan rauha on säilytettävä teidän sydämenne Jeesuksessa Kristuksessa. Aamen.